Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Soo apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta. Isäpossu tulee etsimään Jyriä. No voi. Onko Jyri sairas? Jyri on meidän potilas. Kuume on korkealla. Onpa harmillista. Saako potilasta käydä katsomassa? Jollet viivy kauan. Hän voi väsyä. Pikkuleipiä! Nämä ovat Jyrille. Ne ovat lääkettä, jolla potilas paranee. Tohtori Possu, voitteko auttaa? Mahaan koskee. Se kutittaa. Kylläpä se murisee. Se taitaa olla tyhjä. Vaiva paranee suurella pikkuleipäannoksella. Sama täällä. Sama täällä. Sama täällä. Hyvä ajatus. Katsotaan kumpi joukkue voittaa. Paikoillanne valmiina. Hus! Olemme voitolla! Turha luulo! Noin! Oho! Joku vinkaisi. Nalle! Minä olen etsinyt sinua. Pian nyt, Pipsa. Laita Nalle lelukoriin. Noin! Sitten kirjat. Kivaa! Tämä on kiintoisa kirja. Dinosaurus! Aivan niin. Kirjassa seikkailee dinosaurus. Tämä on Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex, Rex! Tismalleen! Oho, tämä on Brontosaurus. Brontosaurus! Oikein! Ja tämä on Triceratops. Triceratops! Mainiota, Jyri! Isä, Jyri, lopetitte siivoamisen. Joudutte häviölle. Juu, kisa oli unohtua. Kuule, Jyri, sujauta tämä kirja hyllyyn. Isä, olet hidas kuin etana. Äiti ja minä voitetaan. Tuota, kyllä me voitamme. Voitto kotiin. Me voitettiin. Tuli tasapeli. Nyt lastenhuone on siivottu. Hurraa! Siisti huoneesta tulikin. Olimmepa nopeita. Voi sentään. Leikki taisi muuttua liian rajuksi. Anteeksi, Jyri. Jyri, tehdäänkö lumiukko? Pipsa ja Jyri tekevät lumiukkoa. Ensin pyöritetään pallo vartaloksi. Jyri, nyt lumiukolla on vartalo. Sitten lumiukolle pyöritetään pää. Tarvitaan kädet ja silmät ja suu. Jyri löysi kepit lumiukon käsiksi. Pipsa löysi kiviä lumiukon silmiksi ja suuksi. Tämä on sen naama. Nenäksi voidaan panna porkkana. Pipsa haki porkkanan lumiukon nenäksi. Lumiukko näyttää iloiselta.
mutta ehkä sitä palelee. Lumiukko täytyy vielä pukea, ettei sen tule kylmä. Jyri löysi lumiukolle lämpimiä vaatteita. Pipon, kaulaliinan ja lapaset. Äiti, isä, tulkaa ulos! Äitipossulla on pipo, kaulaliina ja lapaset. Tuo on ylivoimaisesti komein lumiukko, jonka minä olen nähnyt. Isäpossua viluttaa. Hänellä ei ole pipoa, kaulaliinaa eikä lapasia. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Äiti, kukaan ei tiedä, mitä laatikossa on. Oho, mikä Jyrillä on? Tein Jyrillekin oman laatikon. Siellä on salaisia tavaroita. Vain Jyri tietää, mitä. Oho. Pipsa tahtoisi tietää, mitä Jyrin laatikossa on. Siellä on tietysti dinosauruslelu. Jyri ei ole laittanut laatikkoon dinosaurusleluaan. Tämä on hurjan vaikeaa. Minä en ikinä arvaa. Pipsa ei pidä salaisuuksista yhtä paljon kuin ennen. Jos sinä näytät Jyrille yhden tavaran omasta laatikostasi, hän voi näyttää jotain sinulle. Sopii. Avataan laatikot samaan aikaan. Se on hyvä ajatus. Kumpikin avaa laatikkonsa, kun minä lasken kolmeen. Valmiina? Valmiina. 1, 2, 3. Jyrillä on rumpu ja Pipsalla trumpetta. Hoho, hienoa! Kuulostaa oikein hyvältä. Lapset, varokaa kuralätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tuli
tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isää. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Isäpossu irrotti leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Kuralätäkössä hyppiminen on ihan yhtä hauskaa kuin leijan lennättäminenkin. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Voimme pelata Kivaa kanaemoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta! Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äiti possu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä Kivaa kanaemoa? Mene kysymään äitipossulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä.
Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Pipsa haluaa pitää huolta pikkuveljestään Jyristä. Jyri, etsitään monta lätäkköä. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Tuolla noin. Hurjan suuri kuralätäkkä. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä, et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä, arvaappas missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylyssä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Aitan kilpaa isän kurpitsalle. Hui! Pipsa, varo minun kurpitsaani. Minä aion voittaa. Pipsa ei katso eteensä. Voi sentään. Pipsa rusensi isäpossun kurpitsan. Anteeksi, että minä rusensin sinun kurpitsasi, isä. Viis kurpitsasta. Sinun ei onneksi käynyt kuinkaan. Etköhän muista tästä edes olla varovainen? Enkä minä muista, isä. Hyvä. Nyt kun kurpitsa on murskana, minä voin leipoa siitä kurpitsapiiraan. Kurpitsapiiras on herkkua. Ja koska isän kurpitsa on niin suuri, piirakasta riittää palanen teille jokaiselle. Minä voitin, isä. Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Pino auru!
Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn. Joten herra Dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Ehkä me voisimme etsiä pihalta. Joo, pihalta. Minun piti ehdottaa sitä. Missä herra dinosaurus on? Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokkia ankkoja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Jyri, harmonikkaa. On melkein yhtä vaikeaa soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa. Älä välitä, isä Possu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin.
Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äiti possu soittaa viulua. Isä possu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Eikä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Pipsa, Jyri, onko isäpossun silmälaseja näkynyt? Hän ei löydä niitä mistään. Ei ole. Pipsa ja Jyri eivät tiedä, missä isäpossun silmälasit ovat. Voi sentään. Isäpossu ei näe mitään ilman niitä ja tulee kiukkuiseksi. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin, kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Muistakin totella. Raputa nyt päätä ja mahaa myös. Hyvä. Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino, mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vain leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, Nukki. Hei sitten, Mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta.
Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Ukki, me tultiin taas. Pipsa ja Jyri tulivat taas leikkimään. Ukki, ukki, joko minun kasvi kasvoi? Kasvoi? Tuossa! Mansikoita! Kiitos, ukki. Saadaanko me istuttaa jotain muutakin? Saatte. Nyt on Jyrin vuoro valita. Niin, nyt on sinun vuoro. Ota porkkana. Ukki, Jyri tahtoisi kasvattaa porkkanan. Jyri, oletko valinnut porkkanan? En ole. Onko sinulla toinen ajatus? Jyri keksi, mitä hän haluaa kasvattaa. Dinosauru! Jyri haluaa kasvattaa dinosauruspuun. Hassu Jyri. Ei dinosaurukset puissa kasvaa. Dinosauru!